Moikka moi, Vivoi tässä. Tänään haluan näyttää yhden hauskan tekoälytempun, millä pystyt pitämään katseesi kamerassa. Tällä hetkellä minä katselen suoraan tuota kameraa, millä nauhoitan tätä, mutta monesti näin ei ole. Esimerkiksi jos joudun lukemaan käsikirjoitusta tai sitten muuten katselemaan jotain muuta, mitä ruudulla tapahtuu, eivät silmät pysy kamerassa. Videoneuvottelun aikana tämä on kaikkein hankalinta, koska kun haluat katsoa näyttöä, missä ne muut yleisöstä ovat, et yleensä katso silloin kameraa, jolloin sinun ulkoasusi siinä neuvottelussa näyttää täältä, tuijotat jonnekin väärään suuntaan, ja se ei välttämättä ole paras mahdollinen vaihtoehto. NVIDIA Broadcastin on kuitenkin tullut mahtava beta-ominaisuus, jolla pystyt kääntämään katseesi kohti kameraa. Se ei toimi aivan täydellisesti ja efekti on varsin selkeästi nähtävissä silloin, kun käytetään esimerkiksi korkealaatuisia kameroita, mutta webbikamerassa varsinkin jos kasvot eivät näy sinne ihan valtavina, efekti voi olla varsin uskottava. Katsotaan miten tämä toimii ja minkälaista jälkeä se tekee. Aloita asentamalla NVIDIA Broadcast. Laita vaikkapa Googleen Nvidia Broadcast-hakusanaksi ja löydät sitten oikean sivuston. Hakutuloksissa tarkista kuitenkin, että sivusto on nimenomaan mitä se sanookin, eli osoite on nvidia.com alkuinen. Valitse täältä sitten ensin evästeet hiiteen ja sen jälkeen lataa nyt komento. Latauksen jälkeen löydät resurssien hallinnasta, lataukset eli download-kansiosta suoritettavan tiedoston. Tupla-napsauta tätä ja seuraa sen ohjeita ja Nvidia Broadcast on kohta asennettu. Voit käynnistää sen jälkeen sen käynnistä valikostasi normaalien sovellusten tapaan. Kun sovellus käynnistyy, avaa kameravälilehti ja valitse oikea kamera. Tämän jälkeen voit valita efekti, minkä haluat käyttää Add Effect-painikkeella. Valitse täältä Eye Contact-efekti. Muista laittaa se päälle painamalla pientä kytkintä ja näet sen jälkeen, miten se lähtee toimimaan. Mikäli haluat, voit lisätä muita efektejä Add Effect-nappia painamalla, esimerkiksi taustan pehmennystä tai muuta. Jos näitä muita otetaan käyttöön, myös ne pitää laittaa päälle ja sitten niiden asetuksia voi hienosäätää alapuolelta. Tässä tapauksessa päätän ottaa käyttöön puhujan automaattisen rajaamisen, jotta näemme tämän efektin paremmin. Jos näin? Muita efektejä ei ole pakko ottaa käyttöön. Siirry tämän jälkeen siihen sovellukseen, missä haluat käyttää tätä, esimerkiksi Teams-kokoukseen tai muualle. Valitse siellä oikea kamera. Tässä tapauksessa esimerkiksi, jotta voisin käyttää oikeaa kameraa, siirtyisin tänne piste, piste valikkoon laiteasetuksiin sieltä ja kameraksi valitsisin NVIDian kamera NVIDia Broadcastin. Sillä selvä. Tässä näemme, miltä efekti käytännössä näyttää. Tässä olen nauhoittanut itseäni puhumassa kameralla ja käyttänyt NVIDia Broadcastia. Katseeni ei oikeasti ole ollut nyt kamerassa, vaan katsonut hieman alaspäin siitä. Näemme, miten silloin tällöin tämmöistä pientä oikuttelua tulee, jolloin silmät eivät pysykään tuossa suunnassaan ja tekoäly ei saa suunnattua niitä. Tämä seuraa erityisesti silloin, kun katseeni oli huomattavasti alaspäin, jolloin tekoäly ei saanut niitä kohdalleen. Lisäksi katseessa on tiettyä tyhjyyttä, mitä en ainakaan saanut täysin hävitettyä tästä. Katse ei näyttäisi olevan sataprosenttisesti kohdallaan. Efektistä sai hieman uskottavamma kylläkin. Efektin laatu parani heti, kun muutin kuvan mustavalkoiseksi ja kasvatin hieman sen kontrasteja. Tämä saiton silmäefektin olemaan vähemmän näkyvä, kuten esimerkiksi huomaamme tästä. Nyt edelleenkin tässä jatkuu siis sama puhe kuin äsken, mutta efekti toimii vähän paremmin. Efektin epäuskottavuus näkyy valitettavasti silloin, kun kasvot ovat erittäin selkeät, esimerkiksi jos käytät todella laadukasta kameraa. webbikamerassa jälki ei ole läheskään niin näkyvä. Huomasin myös, että sitä pystyy maskeerata varsin tehokkaasti videoeditoinnissa muuttamalla videon mustavalkoiseksi, kuten yhdestä aiemmasta videosta, näitte. Joka tapauksessa temppu on suhteellisen näppärä, ja koska se on beta-ominaisuus, on erittäin todennäköistä, että efektin uskottavuus paranee jatkossa, ja pian tämä voi tosiaan olla sellainen toiminto, mitä haluat rutiininomaisesti käyttää verkkoneuvotteluissa. Luonnollisesti tässä on pienenä ongelmana se, että Nvidia Broadcast toimii vain tietokoneella, missä on Nvidian RTX-sarjan näytönohjain, mitä ei perusläppäreistä esimerkiksi hirvittävästi löydy. Tosin pelliläppäreitä löytyy, missä näitä on, pöytäkoneista tällaisen löytää, ja onpa joitakin bisnekseen suunniteltujakin laitteita, missä RTX-kortteja löytyy tänä päivänä. Toki se on hieman harvinaisempaa, mutta semmoisia mallejakin löytyy siis markkinoilta. Mikäli sinulla sellainen on, ota tämä harkintaan ja kokeile tätä efektiä. Mikäli tästä oli sinulle hyötyä, muista, että kanavaltani löytyy uusia digitaalisia taitoja joka ikinen päivä. Kannattaa tulla siis tilaajaksi. Kannattaa myös tykätä tästä videosta. Se auttaa muitakin löytämään tämän videon ja kanavani kasvamaan, joten olen henkilökohtaisesti myös kiitollinen jokaista tykkäyksestä. Teit mitä teit. Kiitos, että katsoit tämän videon. Toivottavasti siitä oli sinulle hyötyä. Vevo kiittää ja kuittaa.